Cocktiola on ainutlaatuinen ratkaisu lisäaineettomien liemien ja kastikkeiden valmistukseen, hyödyntäen tuotannon sivuvirtoja. Cocktiolieminlinnasto koostuu seuraavista moduulilaitteista. Luiden syöttölaitteesta, läpivirtausuunista, keittokattiloista, raakaliemisäiliöistä, haiduttimesta, pakkauslinjastosta, pesukeskuksesta, luiden käsittelystä, rasvasäiliöistä ja jäteveden puhdistuslaitteista. Uuni- ja kattilamoduulien määrää lisäämällä voidaan nopeasti vastata tuotantokapasiteettimuutoksiin ilman tuotantokatkoksia ja ylimääräisiä asennuskustannuksia. Cocktio-prosessissa luuraaka-aineesta valmistuu liemen, kastikkeen ja kastikkipohjan lisäksi erittäin puhdasta rasvaa, jolla on maailmanlaajuiset markkinat esimerkiksi energia- ja kosmetiikkateollisuudessa. Mikä tärkeintä, liemen keittämisessä syntyvä sivuvirta, kuten luujäännös, voidaan hyödyntää tehtaasi energiatuotannossa cleantech-periaatetta noudattaen. Biomateriaalista voidaan tehdä lämpöenergiaa, lannoitetta, biokaasua, sen sijaan, että se viedään kaatopaikalle. Liemilinnasto on nopeasti liikevaihtoa tuottava investointi yrityksellesi. Sen takaisinmaksuaika lasketaan jopa kuukausissa. Haluatko selvittää, mikä on Cocktio-konseptin taloudellinen arvo sinun liiketoiminnassasi? Katso seuraava video.